Hei, oletko koskaan miettinyt, mitä tapahtuisi, jos aurinko... Katoako se vain? En tiedä, mutta varmasti. Oisko se pimeää? Jos luulet, että ainoa tarkoitukseni on olla vain Putin Shakigante! Hei vanha, kuulen sinut paremmin, pyydä Tämä viesti on 8 minuuttia sitten menneisyydestä, valon ja suhteellisuuden tai mitä ikinä johtuen, mutta todellisuudessa olen jo mennyt ja menen pian. Se on se, mitä todella tapahtuu, jos mä lähden. Mutta herra aurinko, hän kattuu... Ei, en ole. Anna se Mitä tapahtuu? Hei, typerys! Tiedätkö, miksi he kutsuvat sitä aurinkokunnaksi? Jos siinä olisimme joukkojäisiä Plutoja ajelehtimassa avaruudessa. Tarvitsemme auringon painovoiman pysyäksemme radallaan. Hei, et tiennyt! Pitäkäämme yhdessä omalla painovoimallani, mutta en usko sen riittävän. Luulin, että teidän tyhmät maanmiehenne tappaisivat meidät, mutta ei teidän typeryytenne. Ok, anteeksi. Älä vain lähde. Vain leikkiä. En lähde minnekään, pojat. Me pysymme yhdessä ikuisesti, kunnes minusta tulee punainen jättiläinen ja kullutan teidät. Hän laskee leikkiä, eikö niin?